Terveiset Mari Mekko-näyttelystä Jyväskylästä. Mikäs on sun suhtautuminen Mari Mekkoon? Onko jotain lapsuuden muistoja vai kammaatko unikkoa? Mulla oli ainakin sellainen Mari Mekon iso kangaskassi, just unikokoisella, mikä on mun ompelukassi ollut. Sain sen veljelläni lahjaksi. Sitten nämä pussukat. Oi vitsi, niitä oli kyllä joskus juniorina koulupelana. Mut nykyisin vähän vähemmän tulee käytettyä. Mites sulla?